Tervehdys. Olen Riitta Tynjä, 62-vuotias jyväskyläläinen sosiaalityöntekijä, pitkäaikainen SKP:n kaupunginvaltuutettu ja 4 ihanan muksun mummo. Sosiaalityöntekijän työssä törmää jatkuvasti tilanteisiin, joissa yhteiskunnallinen epäoikeudenmukaisuus konkretisoituu ihmisten elämässä. Tämä sai minut aikoinaan lähtemään mukaan politiikkaan, kun koin, että pelkkä yksilötason työskentely ei riitä. Tarvitaan rakenteisiin vaikuttamista. Yhteiskunnallinen vaikuttaminen mielestäni kuuluu sosiaalityöntekijän työhön. Oikeudenmukaisuus, tasa-arvo ja solidaarisuus ovat joidenkin mielestä vanhanaikaisia termejä. Minulle nuo arvot ovat tällä hetkellä entistä tärkeämpiä, kun yhteiskunnassamme eriarvoisuuden kasvu näkyy hyvin rujoilla tavalla. Tuloerot kasvavat, terveyserot kasvavat, pahoinvointi kasvaa. Suomalainen yhteiskunta voi entistä huonommin ja sitä puretaan tällä hetkellä kiihtyvällä tahdilla. Tällaista kehitystä vastaan haluan taistella kaikilla rintamilla. Ei liene varmaankaan yllätys, että yhtenä vaaliteemanani on sosiaaliturvajärjestelmän selkeyttäminen ja perusturvan parantaminen. Minun on helppo yhtyä SKP:n vaatimukseen 1 200 euron perusturvasta, sillä sehän merkitsee sosiaaliturvan etuuksien reipasta nostamista, ja tämä taas merkitsee sitä, että ihmiset pääsevät pois köyhyydestä ja turha luukuilla juokseminen loppuu. Hyvät ihmiset, julkiset palvelut tarvitsevat tänä päivänä puolustajia, ja minä haluan olla yksi niistä. En hyväksy julkisten palveluiden heikentämistä enkä niiden leikkaamista, vaan vaadin niiden kehittämistä ja vahvistamista. Hyvin toimivat julkiset palvelut ovat köyhän tuki ja turva. Niiden sanotaan olevan myös naisen hyvä ystävä. Naisen paras ystävä oikeastaan, tarkemmin sanottuna. Ja sekin on totta. En hyväksy sitä, että yhteisillä verovaroilla kasvatetaan ihmisten välistä eriarvoisuutta. Nythän käytännössä esimerkiksi konkreettisesti tämä tapahtuu palveluseteleiden avulla, jolloin rikas pääsee kunnan tukemana palveluun nopeasti, mutta sen sijaan köyhä joutuu jäämään pitkään jonoon. Työ on myös parasta sosiaaliturvaa. Tällä hetkellä sitä on liikaa toisilla ja toisilla aivan liian vähän. Työaikaa tuleekin lyhentää 30 tuntia viikossa ansiotasoa alentamatta. Työn tuottavuuden kasvun myötä meillä on siihen varaa. Mutta työstä tulee myös saada palkkaa, jolla tulee toimeen. Nollatuntisopimukset tulee kieltää ja osallistavan sosiaaliturvan orjatyömarkkinat lopettaa heti alkuunsa. SKP-vaatimukset työtä, rauhaa, perusturvaa, 6 tunnin työpäivä, ei Natolle, 1 200 euron perusturva. Ne ovat tunnuksia, joihin minun on helppo sitoutua ja tehdä työtä niiden puolesta. Minulla on ollut tapana tehdä se, mitä lupaan, ja niin myös jatkossa. Hyvät ystävät, työstä ja taistelusta on nouseva solidaarisuus. Kiitos.